Tervetuloa kuulemaan Kummia Kuminasta. Olen Ilari Sundberg Mäntsälästä ja yliopistolla on käynyt läpi kaikki sallitut aineet ja siitä johtuen viljelen sitten voittoa tavoittelemaan koetilaa. Eli käytännössä on tullut kokeiltua vähän kaikennäköisiä, jotta näkisi sen, että missä kulkee se raja, että koska se kääntyy huonolle puolelle. Käytännössä maatalousekonomia oli siihen pääaineena, siihen sitten kasvinviljely, biologiaa ja sitten maaperätieteitä. Tämä itse syyskuumina aprim, niin se lähdettiin tämmöisistä. Tai itse asiassa tuossa on nyt aluksi vähän, että jos akuutiksi jää jotain epäselvää, kysykää heti, mutta sitten jos on semmoisia varsinaisia kysymyksiä, jotka vaatii pidemmän aikaa, niin sitten mä ehkä pysähdin jossain vaiheessa tai sitten otetaan ne lopuksi. Tää lähinnä käytännössä tuon kuvaamisen takia. Ja sitten videoidussa esityksissä, niin ne sitten puhelimitse. Ja sitten tommonen ajatusvaroitus, että nyt jos miettii, että tää syyskuminaa on semmoinen satotykki, kun yleensä syyskasvit, niin tää ei nyt ihan silleen mene. Mutta siitä on nyt Suomesta vasta yhden vuoden kokemus, että sitten nyt katsotaan, mihin se kääntyy. Ja sitten toisaalta se ei ihan käyttäydy niin kuin nämä meidän muut kuminalaikkeet, joita meillä on ollut tähän mennessä. Ja sitten miksi mulla on tuo fosfori tuon lannoite, niin se on vain sen takia, että siellä fosforiluvut on hyvät korkeat. Ja sitten siellä on pH-tkin suht neutraalissa. Sen mä mainitsen vain sen takia, jos miettii sitä, että miten tämä laike käytännössä talvehtisi. Ja sitten loppuviimein tuossa on tuo lämpösumma, niin se on Ilmatieteen laitokselta. Että ne nyt käytännössä sitten vähän maastossa vaihtelee. Mutta sitten itse kuminasta, se on jaostettu Tšekissä. Ja se kykenee jossain määrin välttämään tuon rengaspunkkiin siitä johtuen, koska se on vähemmän aikaa saatavilla. Tällainen on tilanne Keski-Euroopassa. Ja tuossa aloituskuvassa nähtiin, kun se on siellä herneen joukossa. Niin toisinaan kasveilla on tutkittu sitä, että jos ne kylvetään seoskasvustoiksi, niin ne erilaiset hajut hämää niitä hyönteisiä, että ne ei löydä paikan päälle. Mutta sitten tämä punkki, niin se nyt on vähän niin kuin olosuhteiden armoilla, että se ei oikein osaa itse siirtyä. Että siinä määrin niin pääasiallinen selittävä tekijä on just toi, että se on vähän aikaa saatavilla. Ja rikat myös, niin niitä kerkeä sitten taimettua vähemmän aikaa. Ja sitten siitä on sieltä tsekeistä tutkittu, että se on suht hyvin pitää siemenensä. Se voi olla jopa vähän liiankin hyvin, että se on sit kiinni siinä kannassaan. Se on tikkusta se satoliikkuma. Öljypitoisuus on suht matala ja mikä olematon. Ja sitten se karbonipitoisuus siinä öljyssä, niin se on keskimääräinen. Sitten kun se ruvettiin kylvämään, niin pohdittiin sitä, että onko se Suomen oloihin, että kykeneekö se talvehtimaan. Ja sitten oli, niin kuin tuossa on viimeiseksi tuo ennakko-oletus, niin sit, kun se tsekeissä olisi kykenevä siihen, että se kukkii pelkän syksyn juuren kasvatuksella, niin ajateltiin, että kun se pistää ne suojakasvialle, niin se olisi parempi kuin nämä tähän mennessä meillä olleet kuminalaikkeet, se olisi herkempi kukkimaan. Ja sitten noita viljelyseikkoja, että miten se käyttäytyy eri toimenpiteissä. Ja sitten tietenkin satomet kiinnostaa. No tässä on sitten neljä erilaista kylvöä, mitä mä oon tehnyt. On tämä ensimmäinen kylvö kesä 2016, eli kevään. Sitten on tämän vuoden, kyseisen vuoden syksynä ja sitten on seuraavan vuoden keväänä ilman suojakasvi täydennykseksi tähän kasvustoon. Ja sitten on 2017 härkäpavun alle kylvetty ja siitä tulee myöhemmin. Tuossa on lihavoitu ne seikat, jotka vaikuttaa pääasiassa siihen kuminaan, mutta sitten siinä on mainittu myös ne, mitä sinne herneelle on tehty. Ja sitten jos pohtii sitä, että lohko, joka on tarkoitettu kuminalle, niin kultivoidaanko se tai muokataanko se jo syksyllä vai vasta keväällä? No, tässä oli tavoitteena se, että saataisiin tuo herne ajoissa maahan, niin se pyrittiin jo sit syksyllä muokkaamaan. Ehkä ihan kaikkiin syvyyksiin, mitä noin muutos menisi, jotta se ei olisi liian karkea se pinta. Mutta kuitenkin siten, että saadaan sitä maata möyhennettyä. Ja sitten siihen kylvettiin tuo rokkaherne. Toisinaan herneelle suositellaan se 100-120 tainta, niin
toi 70 ainakin tuntui liialta. Ja ne kärhet kyllä yltää toisensa tarttumaan. Ja sitten lannoitteeksi laitettiin tuo 40 kiloa typpeä. Ja sitten ennen kuin se herne alkoi sieltä tulee pintaan, niin pistettiin rikka-aikeella tuo Aprim. Toi 15 kiloa voisi ehkä sanoa enemmän. Ja sitten sitä jyrättiin, se oli turhaa. Siinä ei ole laskettu taimimääriä, mutta silmämääräisesti ei siinä ollut havaittavissa eroa. Ja sitten ennen kuin se kumina alkoi tulen pinnalle, herne oli jotain 5 senttistä. Laitettiin tuo rikkatorjunta. Tuo myöhemmässä kuvassa me nähdään, että tietyissä maalajikohdissa, jotka on sellaisia hikeviä, niin se riitti kosteut niin paljon, että se kärvähti se kumina. Ja sitten torjuttiin nuo kääriäiset sieltä herneestä, desiksel. Amistaari, niin se piti tuot herneet aika pitkään hengissä ja sen puinti oli noinkin myöhäinen. Joskin tuossa kyseisenä vuotena niin ei siinäkään oikein tahtunut lämpösummaa kertyä. Ja sitten se herneen puinti, se oli vasta 10. päivä, että jos sen saisi viikkoa aikaisemmin, se olisi tosi hyvä homma. Ja hiveniis ne on laitettu pitkin matkaa. Tuo keskimmäinen hiven anto mankotsini, niin se käytännössä meni vaan herneelle, koska se kumina oli niin piilos. Ja herneestä tuli voi sanoa huippusato, etenkin siihen tiheyteen nähden, joskin se tiheyskin saattoi sitten vähän kompensoida sitä. Ja sitten testattiin sitä, että saataisiko me sen hengiltä. Tuossa mun sattu laskuvirhe, että sitten tuossa toi noin 25 kiloa. Siinä oli tuommoiset portaat ja se 40 kiloa oli oletus, että sillä saadaan se hengiltä. Ja sitten sinne pistettiin myös syksyllä lannoitetta, jos se auttaisi siihen, noin hivelannoitteet, jos se auttaisi siihen talvehtimiseen. No kyseisen vuoden lämpösumma oli ihan mukava. Mä en selästi, toi on keskimääräistä suurempi. Tässä on uudelleen tämä kuva, tämä on nyt 1,5 kuukautta ennen puintia. Tämä on vähän tiivistyneestä paikasta, tuo herne ei ole kovin tiuheista, se on vähän pientä ja kumina sitten aina kasvaa sen verran paremmin, missä herne on harvaa. Rokka on siitä hyvä laike, että se on matala. Se päästää sitten valoa sinne. Tässä sitten nähdään tiuhempi paikka, siinä on tuommoinen erikoinen herne löytynyt. Tuo ei ole siitä hyvä kuva, koska se pitäisi olla vähän jyrkemmin kasvustoa, mutta tuo oli varsin tiuhaa. Siinä sitten nähdään, että kyllähän se kukkii ja se kukkii jo siinä kylvövuotena. Eli ruiskutusorassa se lähti kukkimaan, kun se herne ei pitänyt sitä aisoissaan. Ja tässä on noin 11 päivää puintia. Siihen herneen puintiin. Tuossa nähdään sitten syksyllä, se on vähän heikko kuva, mutta se kertoo sen kaukaa katsottuna. Eli tämä pääosa, joka on tässä puiden takana, niin se on se kumina ja noin tyhjät kohdat, niin ne on ne hikevämmät kohdat. Eli tuossa mäntsälässä, niin siinä on maalajeissa vaihtelu, se on sen verran lähes halpaa selkää tuon meikäläisen tilaa, että siellä on joka pellossa vähän kaikkia maalajeja. Tuossa vieressä on syysraps, jos kukkii kevätrypsit. Siinä on pahkahometta, etenkin tuossa laidassa, niin siinä on tyhjää varsin paljon. No sit käännyttiin tähän talven yli. Ja tässä on siitä itse satokuminasta. Lähti varsiajoissa kasvuun. Ja sen talvehtimisasento tuossa on seuraavaksi kuva siitä, niin se oli vähän niin kuin erilainen. Se miksi mä kiinnitin siihen huomiot, niin olisi se, että voisi ymmärtää sitä, että mitä linjoihin on käytetty jalostukseen taustalla. Eli on olemassa nyt yksivuotinenkin kumina. Niin olisiko sitä siihen käytetty tähän jalostamiseen ja se ei yleensä sitten talvehdi. Mutta tämä tosiaan talvehti. Kevättyyppisenä alettiin 24. Se oli vähän myöhässä, en olisi saanut aikaisemminkin laittaa. Ja sitten kevään mittaan ihmeteltiin, että rupeeko se kukkiin. Ne yksilöt oli varsin pieniä. Siinä kävi sitten siten, että ne, jotka oli kukkinut edeltäjänä vuotena, ne kukki ajoissa tosi lyhyinä. Ja ne onnistuivat talvehtimaan, vaikka se oli se kukka
tullut siellä herneen joukossa, sitten se kukki vielä uudelleen silloin syksyllä se sama yksilö, kun se oli niitattu se puimurilla se eka kukka siitä pois. Ja sieltä sitten rupesi virittyyn siihen kukintaan pitkin matkaa niitä yksilöitä ja se kukinta kesti pitkään ja vei tänä vuonna jotenkin sen puinnin myöhään. No sitten noista heinämäisten torjunnasta, niin tämä on nyt mennyt siemeneksi tämä tavara, mutta siinä on tosiaan käytetty Select Plussaa, noin kylänurmikkaa 12 metriä lohkon ympäri vedettiin ja sitten muualle tuota tarkasuperia. Ja sitten koit ruiskutettiin vähän myöhässä, ne olisi saanut mennä aikaisemmin, mutta toi tehos hyvin. Sitten tuli pahkahome. Tuossa kun katsoo noita vuosia taaksepäin, niin toi kevät rypsi on vähän liian lähellä, että siinä olisi saanut viljoa enemmän välissä. Ja vähän vaikuttaa siltä, että 6 vuoden kiertoon, niin ne ei mahdu kuin 2 pahkahomea isäntäkasvia. Ja sitten kun siinä kuminassa on se perussetti ja sitten siinä on ne pienemmät sarjat, niin niiden pienempien sarjojen keskustoissa puuttuu liian paljon siemeniä. Se, että johtuuko se jossain määrin laikkeesta vai vuodesta vai sitten lehtilannutuksen puutteesta, eli että sillä oli jotain hivenestä puutetta, niin siihen mä en ihan osaa vastata. Ja siitä ei torjuttu sitten Goldiksilla satovuotena noita rikkoja, koska torjuntaan ei tullut ajoissa, niin mä en sitten saanut sitä vedettyä sinne. Ja tuo rengaspunkki oli tosiaan vähän laista, kun sitä vertaisi muiden kasvustoihin, mutta siinä saattaa selittää se, että tuo lähinkumina oli vaan tai jopa yli 600 metrin päässä. Ja puinti meni myöhään, koska sieltä tuli sitä kukkaa pitkin matkaa. Ja toi sato ei ole vielä varmistunut, sitä ei vielä toimitettu, kun mut loppu uskallus ajaa se liukkaalla keleitä. Tässä on sitten se idea siitä, miltä se näyttää kevään. Noin on suunnilleen nyt kuvat zoomattu samaan suhteeseen. Ja tässä ollaan kuvauttamisessa vähän myöhässä, koska noin molemmat laikkeet on lähtenyt jo työntämään noita lehtiä. Eli toi rekord käytännössä on vähän niin kuin Sania, siellä on semmoiset useampi lehti, joka on suht samassa kehitysvaiheessa. Mutta toi Apri, mä kävin äsken katsomassa, kun mä tänne tulin sitä kasvusta, joka tällä hetkellä talvehtii, niin siellä on tälläkin hetkellä niin kuin yksi lehti tälle, joka morjenstaa. Mutta tossa se on jo kasvanut pikkusen, että siellä on 2-3 lehteä. Mä en tiedä, onko jollain kokemuksia siitä, että onko mulkilaikkeella se, että niillä on tälleen lehti sen sijaan, että siellä on sellainen rypäs. No joka tapauksessa voi olla, että se ei ole kovin merkittävä seikka, mutta se oli ainakin huomioarvoinen siinä, mikä näkyy silmään. Tässä on sitten yleiskuva, kun se kukkii. Ja sitten vaikka se oli aikainen kevää, niin se kukintapiikki oli ehkä vähän myöhäisempi mitä muilla laikkeilla. Se ei ollut niin terävä mitä näillä muilla laikkeilla. Tästä kysymys, mitä kuvasta puuttuu? Siellä puuttuu se vihreys, eli ne ruusukkeet seuraavaksi vuodeksi. Et nyt yhden vuoden pohjalta ei ole ihan ymmärrys siitä, että onko se todella niin herkkä kukkimaan, että se pikkuhiljaa kasvattaa sitten juurta vaikka niin kuin seuraavana vuotena. Sitten kun se on saanut tiettyyn asteeseen, niin se ryntää kukintaa. Ja kasveen on yleensä, niin se on vähän riippuvainen lämpötilasta versus sitten päivän pituudesta. Se voi olla, että Suomen oloista tämä laike, niin se tekee tämmöisen hassuuden. Ja tätä ei ole tosiaan järkevää enää pitää toista vuotta, tämä on niin kuin yhden vuoden puinti. Ainakin näillä kokemuksilla, mutta nyt seurataan, mitä käy sitten myöhemmin. Tässä sitten näen se, kun on rikat torjumat, tuolla on yksi ukonnaari salalaida, sitten tuolla on pillikö, siellä on rypsikin. Kasvusto on suht harvaa ja se on suht pientä. Sitten nähdään tämmöisiä vaaleerunkoisia yksilöitä, niin sinne on se pahkahomme löytänyt. Tässä sitten näkyy pääasiassa sadonsyöjä ja se ei ole tuo puimuri, vaan tuolla on noita tyhjiä sarjoja. Ja niitä oli ihan silleen, että se häiritsi. Mikä voi johtua myös siitä, että se juuri on ollut niin vähäinen, että se ei ole jaksanut sit viedä niitä. Yhtä lailla kun viljo abortoituu sieltä tähkästä jyviin, niin tässä on sitten ilmeisesti sama homma. No sitten katsottiin sitä, että onko se tosiaan nimensä mukana, eli syyskumina.
niin sitä kylvettiin syksyllä, käytännössä kesän loppukesästä, mutta sen taisi kylvää vielä aikaisemmin, jos siitä halusi puita vain seuraavaksi vuodeksi. Tämä tehtiin tällä tavoin ja se sai tuon lämpösumman 430. Vaihdellen tietenkin siinä lohkossa jonkin verran, mutta toi riittäisi syysrapsille ihan hyvin, mutta kumina sille se ei riitä. Tuo syysrapsi kylvetti ensimmäinen 8, että se saa enemmän lämpösummaa, mutta siitä tuli ihan hyvä. Ja toi maalain vaikutus, niin se on ensisijaisesti siitä maalain lämpenevyydestä, eli tuommoinen kevyt maa, missä on vähemmän sitä vettä, jolloin siellä on vähemmän tavallaan tai se lämpenee helpommin, että se vesi hidastaa hiasu savimaa sitä maan lämpenemistä, niin siinä se kylmä maa niin ei kasvattanut sitä. Sitä aurinko alkaa olla jo niin 15, että se ei paljon saa säteilyä. Mutta paikoitellen saavutettiin tuommoinen juuren koko ja se sitten riitti kukintaa. Ja sitten keväällä vähän katseltiin, että tuleeko siitä mitään. Pistettiin aluksi 30 kiloa typpeä. Sitten todettiin, että ei se nyt siitä kovin moiseksi tule, että se rouste jumppasi sitä niin paljon maasta irti, että sitten säästettiin pieni pala, että nähdään, että mihin se kykenee, ja sehän kykeni sitten kukkimaan. Tuossa näkee ehkä vähän tuota maanlaatua, niin se on tuommoinen hiasusavi, mutta tässä siinä oli kuitenkin semmoista tiettyä karkeutta, että se pääsi kehittyä hyvin. Sitten tuo kuusikon läheisyys, se esti pohjoistuulet ja sitten sen lisäksi niin se säteilylämpö pysähtyi siinä. Et vähän tuo kauempana alempana oli toinen hiasukohta, missä oli lämmintä ja siinä se kasvi kehittyi, mutta se olisi ollut vaikea viljeltävä, niin sitä ei sitten jätetty. Tässä näkyy syysrapsi. Tämä on nyt se eri lohko kuin se päälohko, mistä mä aikaisemmin puhuin, mutta tuossa syysrapsilla oli sama roaster-probleemaa keväällä 2015. Mutta silloin oli sateinen kevät, niin se pelasti se. Tässä on sitten kasviyksilöä samasta kohtaa, ne on suht siroivia, sirompia kuin tuossa äsken. Tämä niinku sitten kiihdytti sitä kukintansa loppuun vasta ja sitten sen olisi voinut puida syksyyn, mutta se oli ihan myöhäinen hetki, kun se olisi ollut mahdollista ja sato olisi suht pieni. No sitten käännytään tähän viime kesän kylvöön. Ja tämä tehtiin siten, että siinä oli talven yli ohran sänki. Se sitten vedettiin kultivaattori, missä oli siivet terissä. 8 senttiä suunnilleen, että saadaan se härkäpavu riittävän syvyyteen. Sen kylvö oli turhan myöhäinen, taimimäärä oli vähäinen ja sitten riviväli oli tuplattu, jotta saadaan sitten valoa sinne kuminalle. Ja se kumina pudoteltiin siinä samassa kylväessä sieltä heinänsiemen laitteesta rengaspaka eteen. Ja se sitten oli riittävän hidas siihen, että saatiin toi rikkatorjunta tuohon. Ja sitten se rupesi se papu sulkemaan niitä rivejä, niin kun se oli sellainen 3 lehtiaste ja se kumina. Se vedettiin vähän hiveni ja taas vedettiin ammistaari. Tuo oli virhe, tuo oli liira ammistaari tänä vuonna, että se piti sen liian hyvin hengissä. Ja sitten jos vertaa hernet ja härkäpapu, härkäpavussa on se hyvä, kun se rupeaa niitä lehtiä pudottaa, niin vaikka siinä puimisen odottamisessa menisi vaikka 3 viikkoa, niin se on siinä vaiheessa pudotellut sitä valoisammaksi sitä maastoa. Pavu tänä vuonna sitä olisi kannattanut puida, sitä ei saanut kuivuudessa kiertämään, mutta se kenties nyt sitä auttoi, että tuo kumina pääsi vähän valoa saamaan. Sinne jäi pikkasen puimatonta, että sen nyt sitten näkee, mikä on se ero. Ja se oli hyvä, että tuossa riitti silti kasvu lämpöä sen verran, että se sai sen lehden ulos sieltä puintimassasta, että se ei jäänyt sinne, kun siellä rupeaa taudin aiheuttaa tai hajottajat hajottaa sitä massaa, niin se kumina menisi herkemmin siinä samalla. Sen sijaan, että se on siitä tullut läpi. Ja lämpösume jäi noinkin alhaiseksi. Tässä on sitten ruiskutustäplä, missä rikat ei ole saanut myrkkyä, niin siinä on etenkin tätä pihatähtimöä, toi vihreä. Kuminat siinä ei vielä ihan erotu. Kohan tää nyt montas päivää tässä on ruiskutuksesta. 25. päivää on vedetty ruiskutus. Ja tämä on ne multainen kohta. Härkäpapu on noinkin harvaa. Ja sitten mitä opittiin, se, että kun kylvää kuminan suojakasvin sisään, niin se, että kun se suojakasvi on 5 senttistä, niin se vähentää sitä tuulen kuivatusta, että se ei niin kovin puhalla siellä. Ja sitten se pääsee se kumina paremmin pintaan.
Sitten taas toisaalta, kun se rupeaa varjostamaan se suojakasvi, niin sillä kuminalla ei ole niin paljon energiaa, jolla se selviisi niistä torjunta-aineista. Ja kun se kumina menettää toisinaan niistä torjunta-aineista lehtiä, näin ei välttämättä käy, mutta sitten niin sillä puuttuu sitä energiaa, jolla se pääsisi sitä aineenvaihdunnan syli siitä piikistä. No sitten kannattaa suojakasvin sekaan vähän lisätä siemen määrää. Ja suojakasvin tiheyden alentaminen, se on ihan perusteltu. Ja sitten jos nyt haluaa kylvää syyskuminan, niin se kannattaa tehdä ajoissa. Se voi olla melkein, jos sen kylvää siinä 36, niin se ei ehkä kukin merkittävässä määrin siinä seuraavana syksynä. Mä en nyt tiedä tästä suositella, mutta seurataan, miten se ymmärtämys siitä kehittyy. Ja siihen sopii ehkä esikasviksi nuo kyseiset. Toisinaan voisi tehdä sitenkin, että kylvää keväällä tämän rehuvirnan. Se torjuu juurikemikaaleilla ja muita rikkoja. Ja sitten niittää sen viherkesannoksia tai elukoille ja kylvää siihen sitten tuon kumina. Saa hyödynnettyä se esikasvi. Ja tässä on puhuttu tuosta kukintaa virittymisestä, niin se on nyt erityinen. Ja tämmöisiä huomioita vielä, että se juuri on se, millä se sato tehdään. Ja se kukinta on virittynyt, missä vaiheessa tapahtuu, niin se nyt sitten määrää paljon. Ja se ei tosiaan sovellu kylvettäväksi keväällä ilman suojakasvia. Sitä voi siirtää. Nyt osoittautuu, että se, jos se on yhtenä vuotena kukkinut, niin se ei välttämättä kuole siihen talveen, vaan se kukkii sitten uudelleen. Ja sitten siellä ei tosiaan ollut säästettäviä yksilöitä enää, joita harvoin saattoi olla. Ja niissäkin saattaisi käydä siten, että rupeaisi kukkiin syksyyn vasten, kun ne saa valoa sen puinnin jälkeen. Ja pappuherneen sijaan ehkä sen takia, että se alkaa ränsistyä sieltä pois ja sitten sen lisäksi ne pysyy paremmin pystyssä. Aprinkumina on varsin siro. Se nyt tutkitaan jatkossa, että rupeeko se tulee vahvemmaksi, jos on se lämpötilaprofiili erilainen eri vuosin. Ja siihen olisi hyvä sitten laittaa kakriikkatorjuntaa. Kiitoksia. Onko kommentteja huomioon?